minulla olisi tässä muutama lause kerrottavana. Kyse on siitä hotelliprojektista, joka muiden toteuttamana sittemmin nousi Hyvinkään Sveitsiin. Minua innosti ajatus siihen aikaan, että saisin jotain aikaan Hyvinkäällä. Tarina on pitkä, enkä kerro sitä nytkään, muutama havainto riittää. Arkkitehti Aarno Ruusuvuori oli ystäväni. Ei sen takia, että hän oli piirtänyt Hyvinkään kirkon. Pyysin häntä luonnostamaan hotellirakennuksen, joka eroaisi sovinnaisesta. Kaipa se erosikin myöskin hinnaltaan, koska sovinnaisten normien vastaisesti huoneita ei ollut molemmin puolin käytäviä, vaan pelkästään yhdellä puolella. Ajauduin sitten vaikeuksiin, josta en nyt muuta sano, kuin että paikallinen suurpankki ehdotti luotettavaa, suurta ja paikallista rakennusliikettä hankkeen toteuttajaksi ja samalla sen rahoittajaksi. Luotettava pankki ja luotettavat rakentajat ja sitten naivi Björn Donner. Ennen pitkää tuo luotettava rakennusliike oli konkurssissa, mutta pankki ei koskaan ottanut vastuuta neuvoistaan. Syyllisyys oli täysin minun ja samalla jälkilasku. Tuskinpa kuitenkaan kirjoista saadut tulot kompensoivat minun rahallisen menetykseni. Hauskaa se oli, silloin kun se ehkä oli hauskaa, mutta aika harvoin. Olisin pitänyt muistuttaa itseäni siitä, että en ole liikemies, vaan jotain aivan muuta. Sen sijaan olin silloin sitä mieltä, ja olen edelleenkin, että kunnan kaavoitusmonopolinsa ohella pitäisi olla suuri maanomistaja ja möikin kaupungille hyvin halvalla ison maan alueen. Nämä rahat upposivat sitten epäonnistuneisiin yrityksiin, esimerkiksi tuo Sveitsin hotelli, jota minä en rakentanut. Opin ainakin se, että vieraiden neuvoihin ei kannata luottaa. Olisi pitänyt kuunnella omaa järkeä, mutta enpä kuunnellut. On tänään mielenkiintoista todeta, että Hyvinkää, joka on menettänyt teollista toimintaa, tavallaan palaa tai on palannut teollisille juurilleen, mutta toisissa merkeissä. Siihen aikaan, kun täällä lähistöllä tehtiin kankaita, en koskaan käynyt paikalla. Ilahduttavaa on se, että suuri kiinteistö kaikkinen on herännyt henkiin uudestaan. Näissä merkeissä onnittelut teille kaikille. Jonkun palan elämästäni olen jättänyt Hyvinkäälle, kaupungille, jonka kehitys kuvastaa Suomen kohta 100 vuotta täyttävää itsenäisyyttä. Kiitos.